Eli tervetuloa uuteen videoon. Mä oon Elias siis. Olli. Ja teidän lemppari Monni. Noniin. Tänään päivä alkoi sille, että painoin pörkkiä tossa pari tuntia ja... Miettikää, että kello on vasta 4 aamulla. Niin, 4 aamulla ja kahdelta herättiin about. Viime video tuli miettikää 8. Me ei ole saatu yhtään melkein unta, koska tänään tulee olemaan kiireinen päivä. Tänään tehdään kaikkea, käydään golfaa, mitä muut? Padelia, ravintolastafkaa. Joo, saattaa tulla uusi reaktiovideo. Joo, olkaa laittakaa hereillä. kommentteihin sit, mitä haluatte sit ensi video. Ei tähän video, vaan ensi video. Kellot päälle. Kellot päälle. Kellot päälle ja ottakaa kanava haltuun. Ei nyt! Pitchillä. Ykkösväylältä tuli +1. Nyt. Tänään ollaan Pikkalan VAR 3 kentällä ja kakkosväylä meneillään. Viiden väylästä tuli baari ja nyt tuolla menee lippu. Tässä on tämmönen pieni vesieste ja otetaan aloituslyönti pitchillä. Se on hyvä. Haettiin, koska tuossa on vähän tämmönen vesieste, pitää tästä puitten välistä vielä. Ollaan vaan tuolla. Tästä saadaan vielä baari aikaiseksi. Ai onks toi hirvi tuolla metsässä? Sitä tarvii vähän apua. Joo, Eliel ja Olli on tällä hetkellä nyt golfaamassa. Mä oon tässä koiran kanssa ulkona. Joo, toivottavasti tulee mitään karhua tuolla metsässä. Joo, mä kuvaan jos mä näen jotain kivaa. Noniin, millaista tää aloituslyönti tänään? Aloituslyönti teellä eli pitchillä. Tonne yritetään tonne. Tuolla on siis lippu. Yes. Vähän tonne vasemmalla puolella. Joo. Niin sändiä. Joo. Viime väylällä tuli tommonen +1. Siis täällä ei ollut mitään karhua, mutta täällä oli joku vitun kissa. Mitä helvettiä? Joo, mä oon tää ulko. We outside. Oh, ei nää tuolla pakko olla. Okei. Mä pysyn sit tässä. Okei, let's go. Se ei ollut kauhean hyvä, mutta yritetään tästä nyt parempi. Noniin, otetaan vähän etäisyyttä. Ai nyt vähän kusitrollia. Joo. Tosta baari vielä tehdään. Noniin, jes palataan. Yes. Noniin, nyt ollaan kutosväylällä. Lippu on tuolla. Ja On nyt otetaan... tällä hetkellä -3. Ja pitchille lähdetään taas. Yes, pitchillä on. Siihen on luotto. No hyvä. Mä en nyt en nähnyt mihin se meni, mutta... Melkein greenille. Okei, tässä saadaan vielä -1 aikaa. Joo, elikkäs tähän päästiin ekalla ja... Lippu on siis tossa, et... Ja vaikka itse sanon, niin ihan hyvät ekat avauslyönnit. Sitä Birdiä puttia. Käytäis kattoo tästä. Otetaan lippu pois, jos se menee sisään. Noniin. Ai. Joo, ei tänään ihan päästy Birdille. Itellähän tänään tässä kutosväylän liikkeelle täällä itse kutosmailalla. Niin päältä kun noin. Katsotaan, jos päästään greenille heti ekaan lyönnin. Toivotaan. Ihana keväinen tunne. Kyllä. Aurinko paistaa. 10 lämpöä. Tää on kyllä vähän harvinaista tässä maaliskuun alkupuolella. Niin. Ei oo valittamista. Ei oo. Kausi päästiin ajoissa aloittamaan.
tuli mun avauslyöntiä. Mä sanoin, että tästä on aika hyvät chanssit birdiin. Siinä on reikä ja... Joo. Niin, katsotaan. Ai, vedetään tästä. Ei tullut tällä kertaa, mutta paarihan sieltä tulee. Sieltä tuli. Paari on ihan hyvä. Sanoa, että on tyytyväinen. Oli sen verran helpos kohtaa toi putti. Paljon toi lopputulos? Lopputulos taisi olla se -5. Haa, ihan hyvä. Tälle Muutama paari tuli. vuoden ekat kuitenkin. Niin. Maaliskuun nähden ihan hyvät tulokset. Kyllä. -12 vedetty sitten kesäaikaan, mutta ei oo ihan just nyt. Noniin, Joo, me nähdään. mennään tuohon lähipelialueelle vähän harjoittelemaan ja sit tullaan takas tälle radalle. Katsotaan, jos sieltä tulee klippiä. Moro! Noin, morjens! Just ollaan pelattu muutaman kerran tää par 3 kenttä läpi ja vaikka itekin sanon, niin aika hyvin meni. Joo, ihan hyvin. Paljon sulla oli tulokset kaikilta kerroilta? Ekassa taisi olla joku -4, jos olisi ollut, ja tokassa niin -2 ehkä, mutta meni vähän huonommin. Ja tää meni ihan hyvin, tää oli -4 kans taisi olla. Joo, itse asiassa itellä oli aika samat luvut. Eka oli, se oli kato vähän treeniä, niin otettiin siitä +1. Vähän tuntui pahalle, kun oli kuitenkin par 3 kenttä kyseessä. Ja tokana taisi olla -5 ja nyt tää vikaraundi -4. Et vaikka myöntää, että ihan hyvin meni näin kevään ensimmäisiksi peleiksi. Tässä nähdään vähän tämmöstä säätä täällä on, että aurinko paistaa, lämmintä. Ei vois mitään parempaa olla, eiks niin? Jep. Nyt ajetaan Inkooseen päin vähän ajelee ja katsotaan mitä päivä tuo tullessaan. Moro! Joo, siis me tultiin tänne local pubiin Joo, kuten? pelaa vähän. Kuuletteko sen? Joo, mut no niin, Eliel, vedä. Joo, toi Eliel me sensuroidaan toisin. Olli on ehkä toisiksi paras mun jälkeen biljardista. Miksi sä kuvat noin päin? Facts. No me saadaan käännettyä se. Mitä vittua? Olli taas! Sama kuva, mä olin masentunut. Kato tälleen. Ei hiljaa, kun me otais peli täysin. Elokuvateatteri vei saliaikani. Onko tämä hyväksyntää teidän No mielestä? ei, kyllä mekin oltiin myös salille muutama. sieltä päästä, ei siinä. Mikä toi oli, Olli? Mikä tuo nyt oli Olli? Se on mahdoton. Joo, cut. Tonne maalaan. Joo, mä lähden sen. Ei nyt! Hei, sori, nyt pitää Jes, hei, kiitos paljon kun katsoitte meidän videon ja voitte laittaa tonne alakertaan vähän meidän uusia videoehdotuksia. Me voidaan toteuttaa Me parhaalla ollaan tästä mukaan. tähän salille, siitä tulee ensi videossa kans paljon, mutta mä haluaisin vielä kertoa yhdestä asiasta tässä. Olli, haluatko mitään puhua tähän väliin vielä? Joo, siis meillä on tämmönen arvonta. Täällä on 3 AirPodit Kyllä. plus Näytä iPhone arvonnassa. Eli Seuratkaa meitä YouTubessa, kommentoikaa video, tykätkää ja kertokaa se syy, miksi te just sä, siellä Jaakko, mä tiedän, että sä katsot tätä, haluut iPhone. Yes. Meillä on iso chanssit voittaa. Tällä kanavalla ei ole vielä niin paljon ainakaan julkisuutta. Olkaa nopeit. Napatkaa teille uudet iPhoneit.